Porvoo Ski. Idyllinen laskettelukeskus Porvoossa. Tule ja tutustu. Kaikki Suomen rinteet, alamäkiuutiset ja vinkit yhdessä paikassa. Laskettele osoitteeseen ski.fi. Kalle. No, Kalle. mitä? Mä oon miettinyt. No tää kuulostaa nyt ihan paskalta idealta taas. Ei, kun mä oon miettinyt, että jos... Sä olet miettinyt. Jo kuuntele, että jos niin kuin pulkkailu ja pulkkamäki on semmonen, mitäkään mä sanoisin, se semmonen lötkö sulatejuusto, mitä laitettiin lapsena näkkileivän päälle. Sitten murtomaahiihto, niin se on semmonen, tiedätkö, hyvä suomalainen arkijuusto. Niin mikä juusto laskettelu olisi? Tajusinko? Joo, okei. Kun pulkkailu on se lastenjuusto, Joo. murtsika on hyvä suomalainen arkijuusto, niin mikä laskettelu on? No se on totta kai toi semmonen niinku, mikä on paras juusto, mitä on olemassa? Kallein. Kalle ja paras. Niin. Moliterno tartufo. Sisiliasta. Sisiläläinen juusto. No se on aina, siis ei välttämättä virallisesti mikä kallein. se oli? Moliterno tartufo. Moliterno tartufo. Yes. Sì. Tutto bene. Se on niinku varmaan ehkä sille kaupallistetuista juustoista, niin sanoisin, että yksi kalleimpia, mutta myös hienompia. Mä oon sanonut monta kertaa. Mutta kyllä mä silti otan Gruyeriä. No niin, of course. Koska se on paras. Ihan sama, mitä laitat juustoja rinta tuohon. Aina Gruyeri. Aina. Toimii. Mä oon sanonut siitä Moliterno tartufosta monta kertaa. Vitsi, mä tuon semmoisen kiekon joskus tänne studioon, että jos tää juusto olisi mies, niin mä menisin sen kanssa naimisiin. No ihmisethän menee nykyään kaikkien satana autojen kanssa ja Eiffeltornin kanssa ja muiden kanssa, niin mene sinä nyt perkele juuston kanssa sitten naimisiin. Sehän tästä vielä puuttuskin. Tiedätkö, mikä on ongelma? Juustominkki, näin jos Heiskan otsikon. Juustominkki naimisiin. Tiedätkö, mikä tässä on pieni ongelma? Kanssa. Mikä sen nimi oli? Moliterno tartufo. Moliterno tartufo. Misteri Moliterno tartufo. Haluatko sinä tämän juustominkin vaimoksesi? Si. Tiedätkö, pikku ongelma. No. Edes juusto ei ole kosinut mua. Sä oot nyt tätä kosintahommaa ja poikaystävähommaa niin kuin jauhannut täällä aika pitkään. Enkä oo. Onko mukaan? Jo koko ajan sä yrität syöttää tätä pajun köyttä näille ihmisille tuolla linssin takana. I try to feed some pajus rope. Niin, sä opetit ton mulle. Siis suomalaiset sananlaskut, mä oon yrittänyt Briteille niitä kertoa. Esimerkiksi niin kuin, että it's just about the taste, said the dog who licked the balls. Se on makuasia, sanoi koira, kun palleja nuoli. Niin ei ymmärtänyt yhtään, Eikä siis Skotti. Skotti ei ymmärtänyt ollenkaan. Tai you can put it, I will put it behind my ear. Laitetaan korvan taakse. Joo, ei auennut. Ei auennut. Ei auennut, joo. Okay. No mut ihanaa. Mennäänkö mun taas avioliittohaaveista niin vähän ajasta taaksepäin? Mennään vaan. Koska en nyt halua alleviivata, mutta sullahan alkaa lähestyä semmoinen niin sanottu puolivuosisataa pikkuhiljaa. No ihme, jos lähestyy, koska mä ajattelin silloin joskus nuorempana, että yli 30 enää. Ja nyt ollaan niin voiton puolella. Muistanko mä oikein, että sulla oli joku ihan siis veto nuorena joku kaverin kanssa? Ei, mulla mikään veto ollut, kun me tehtiin diili. Aha, no kerro siitä. Ei, kun tehtiin diili vaan, että yli 30-vuotiaaksi ei voi kuolla nuorena ja vihattuna. Miksi? No kun meillä oli semmoinen drive päällä. Drive päällä? Joo, kaikki autolla, riskinottokyky, rullaluistimella alamäkeä, 8-90. Me vedettiin niin riskillä koko ajan, että henkihän tässä lähtee. Niin, että se oli niinku silleen, että vedetään täysillä tai ei mitään. Niin. Joo, mutta miksi piti olla vihattuna? No se tulee taas Häjyt-leffasta. Okei, mun täytyy pitkästä aikaa katsoa se. No mutta on paska se kakkonen, mä en ymmärtää, että se oli aivan sukka. Oliko? Oli se huono. Meni fiilikset. Meni fiilikset, koska mä oon iso Häjyt-fani. Mäkin oon. Mä katon niin, sen kyllä vähintään kerran vuoteen pitää katsoa, että räpläsää itses märäksi, niin mä käyn paskalla. Pohojalainen esileikki. Eikö sä muista sitä? Muistan, joo. Samuli Edelman. Joo.
Ihana. Niin, sulla on... Se nauroi yhtään se Veijonen siinä vieressä. Sulla on tulos puoli vuosisata, ei nyt vielä, ei nyt lähdetä liioittelemaan ja keulimaan, mutta yksi asia, tai siis maailmahan on muuttunut paljon sun aikana. Me itse asiassa puhuttiinkin siitä, että jopa sä oot kohta elänyt niin kauan, että on nähty semmoista ihmiskunnan evoluutiota. Toi Madsen osasi kertoa, että evoluutio on jo iskostunut meidän jotenkin sormien rakenteeseen, että kun ihmiset on kännyköillä. Niin. Gesundheit. Gesundheit. Terveydeksi. Että kuulemma niin kun tulevat polvet nyt kun ne syntyy, kun ne on tiedätkö, niin kiinni jo siinä kännykässä. Se syntyy kännykkä kädessä. No suurimpi, ei, mutta se vaikuttaa jo niin kuin luustojen rakenteeseen. Toinen on ihan sähän on siis itse evoluution kärkipäässä, koska sulla on jo kippurasormet. Mutta voidaanko, tai voisit sä, please, kertoa mulle, koska minähän en aiheesta mitään tiedä. Ovulaatiosta. Se on semmoinen homma, että siis korsolainen ovulaatio, niin sehän on erittäin mielenkiintoinen. Se tapahtuu sillä lailla, että kun korsolainen mies, kun se rupeaa ovuloimaan. Minä ovuloin. Joo, se on nimittäin semmoinen juttu, että siinä on kuule perkele naiset ja mummot ja lissut. Vapaat on kuule tiellä. Vaan. Mä nyt toivon, että meidän katselijat ja kuuntelijat huomasivat, että Kalle taisi kuulla ihan vähän väärin. En puhunut ovulaatiosta, vaan evoluutiosta. Ai, okei, mä luulin. Niin, kerro mulle, koska mä oon ymmärtänyt, siis mä oon penkonut niitä sun vanhoja... Laskettelun ovulaatio. Laskettelun ovulaatio, tapahtuuko se siellä afterskiissa? Miten, ovuloiko muuten miehet? Siis nainenhan on se munasolu irtoaa sieltä munaharakkeesta. Joo. Ja tiedätkö, miten sen voi ennustaa? No näillä. Miten hirveä kitinä alkaa. Tossa. Tolta kuulostaa naisen lähestyvä. Lähestyvä ovulaatio. Että jos haluaa lisääntyä, niin pitää tarkkailla noita signaaleja. Mistä se näkee? No tosta varmaan. Mutta mä jäin nyt kiinni tuohon, että voiko mies tai ovuloiko mies. Niin, siis kyllähän miehenkin pitää ovuloida, koska eihän muuten tule lapsia. Se on ejakulaatio, Kalle. Voidaanko nyt please mennä eteenpäin? Ei, kun sä tarvitset ovulaation, mies tarvitsee myös Minä haluan tässä nykypäivän tasa-arvossa, miehetkin täytyvät ovuloida. Niin ei tää muuten ole tasa-arvosta. Ei tää on muuten tasa-arvosta. Vittu, kun tää on mennyt tämmöiseksi aivan paskaksi tää homma, kun tää on kääntynyt päälaelleen. Naisilla on ovulaatio, niillä tissit, sitten niillä on... siinä ne olikin. Mä sanon nyt Kalle Pieni, että tää on nyt eka kerta, että mulla on virallisesti niin pahasti Kallella, että mä en tiedä, miten tää nousee enää tästä takas raiteille. Ei pääse. Mennäänkö juustotiskille? Mennään juustotiskille. Voitko siinä matkalla, kun mennään juustotiskille, keskittyä? Okay. Joo, mä keskityn. Pointti oli se, että kun mä oon saanut penkoon niitä sun iskän ja äiskän tekemiä hienoja kansioita. Joo. Yes, hyvä. Niin. Otitko aikaa, kauan meni, että päästiin aiheeseen? Niin mikä on laskettelun ovulaatio, niinkö? Ei! Kalle! Ei kun evoluutio, anteeksi. Niin, koska mä oon penkonut niitä ja sit ensin mua niinku naurattiin, että vitsi nää on niinku retroja ja hauskoja. Mut sit mä taisin, että sehän on muuttunut se laji ihan sairaan paljon. Niin onkin. Siis sekä vaatteet, muoti, kaikki tämmönen, mutta siis varmasti myös tekniikka, hissit, kaikki tämmönen. Niin sitä mä ajattelin, että olisi käyty tänään läpi, mutta nyt sä jumahdit siihen ovulaatioon. Niin, että siis niin kuin, että miten alppihiihto laskettelu on kehittynyt. Niin, silloin kun sä oot aloittanut... Ensimmäistä kertaa laskettelua mainittiin vuonna 1932. Norjastahan se lähti telemarkin saloista liikenteeseen. Mistä se nimi telemarkki tulee muuten? Telemarkki? Ei, mutta kai se on niinku... Mä tiedän, mikä on telemarkki, joo. Mutta mistä se on saanut nimeä? Koska juustothan yleensä nimetään kaupungin tai sitten sen Ingemar paikallisen. Telemark, norjalainen telemarkkilaskija. Sä keksit, sä sanot kaikista aina, että ne on joku Ingemark jotain. Ei, mikä on oikeasti? Oiko? On. Sun mielestä kaikki norjalaiset on Ingemark? No norjalaiset, se on Ruotsissa tunnettu nimi, mutta... Okei, mutta siis semmoinen henkilö oli olemassa. Ingemar Joo, ja hänen Telemark. poikansa Börje Telemark. Oikeesti, eikä ollut. Börje Telemark. Joo, Börje Telemark keksi. Hei Kalle, jos mut kutsutaan putoukseen, niin mun hahmonimi on Börje Telemark. Börje Telemark. Sä tuut tolla stepeillä sisään. Ei kai Ei siinä.
Joo, pörjätelemar. Ei, mutta siis onko Mä en hän... itse asiassa tiedä sitä, mistä laskettelu, mutta mun mielestä se lähti Norjasta, jos se meni ihan väärin. Mun pitäisi varmaan tämmöinen tietää tämmöinen asia. No ei silloin mitään väliä, Joo, mutta lähinnä, että... laji on kehittynyt, kun katsot noita monoja, bootseja vaikka tuosta. No niin, lähdetään sinne. Noi on... Miltä vuodelta nämä on? No, Nämä on painavat. mä luulen, että ne on 70-luvun lukuun suurin piirtein. Ihan sikapainavat. Ja kuinka matala toi varsi on verrattuna nykypäivän monoon, jos sä laitat Totta muuten. Niin, no katso tuosta, kun otat ton nykypäivän mono. Koska sehän tulee nyt tänne niin kuin ylös. No ei se nyt ihan noin ylös tuu, mutta... Eikö? Mulla tulee. Ei se ihan noin ylös tuu, mutta kato tätä näin. Niin onhan tässä nyt ihan jäätävä tää ero. Mutta perusmalliltaan niin tämähän on... Mä luulen, että kuule, tää on... Joo, 70-luku mä luulen, että tää on. Pitäis katsoa toi. Kysymys. Rappeur. Koska alunperinhän... Mutta tää on hienoa, että siinä on 3 solkea ollut alhaalla. Mäkin oon aloittanut laskettelun sellaisella, missä on 3 solkea täällä alhaalla. Ja nyt on 2. Nyt on 2 alhaalla. Okei, Ja teillä turreillahan on vaan, monestikin on vaan pelkästään yläsolki. Että ei ole näitä No. Mulla on siis nyt pari kertaa käynyt silleen, että mä oon lähtenyt rinteeseen, se tullut sieltä alas ja tajunnut vasta, että mä unohdin sulkea ne solki. Ei silloin mitään. Jos sulla on napakkakenkä, niin ei sun tarvitse sitä sulkea. En mäkään sulje aina. Silloin mä käyn laskemaan, niin mä laitan tän alasoljen vaankin. Mulla on nää auki. Onko tää nyt Suomen hiihtokeskus? Ei ole, mutta et sä tarvitse, kun mulla on niin turvasääntö. napakka. Ei, kun mulla on niin napakka mono. Ja mulla on tää kiinni. Tää pitää olla aina kiinni, tää alimmainen. Koska silloin kun sä kurvaat, niin täältä menee lumi tonne sisälle täältä. Nää mulla on aina, mutta siis tiedätkö, kun mä välillä höllään täältä. Ylhäältä. Niin kuin sulla on paksut pohkeet. Niin. Mustan kissan paksut posket. Ne oli posket. Mustan kissan paksut pohkeet. Joo. Mutta siis niin, mitä sä sanoit, tää on 70-luvulta. Mä luulen, että toi olisi Ennen vanhaanhan siis noi murtsikat, eli arkijuustosukset, niin nehän oli ihan semmoiset puiset karhun. Joo, niin oli. Ja laskettelusukset niin oliko laskettelu sama? Oli. Okei. Tiedätkö, oliko ne alun alkaen niin, vedettiinkö tavallaan samoilla suksilla murtsikaa ja mäkeä, vai hiffasko joku heti, että ne mäkisukset pitää olla erilaiset? Onko liian vaikea kysymys? On vähän liian vaikea Soitetaan kysymys. Yle eikö mikä se on Arkisto, ne varmaan tietää. Ski.fi. Harri Lindfors tietää tän varmastikin. Se tietää myös. kaikesta kaiken. Se tietää muuten kaikesta kaiken. Totta. Koska se on semmoinen juttu, että se tietää kaikesta kaiken. Mutta mitä tulee siis, lasketteluun, niin, mutta joo. siis puusukset oli aikanaan ja sitten siihen tuli rautakantit. Eli tää kantti on se, millä käännytään, joo. Niin, no siis suksessa oleva kantti, tämä terässysteemi, niin se tuli... Vitsi, kun mun pitäisi tietää nämä kaikki, mutta kun eihän mä ole mikään lasketteluhistoria luennoitsija. Niin, mä vaan tuli ruuvi, ne oli ruuveilla kiinni vielä, ne on helvetin makeita. Mullakin on yhdet sellaiset titanin sukset. Muistatko millaiset sun ihan ekat? Haaganit. Onko se merkki? Se on merkki, joo, Haaganit. Mitä materiaalia ne on todennäköisesti ollut? Ne oli aika lähellä tätä jo. Ja mitä nämä nykyisin kun mä oon aloittanut, 81. Mä en ollut vielä syntynytkään. niin, mä oon alkanut laskemaan ennen kuin Laura on syntynyt. Kyllä. Ja siis ilman, kun mä oonkin niin paljon parempi. Mutta todennäköisesti, koska siihen maailman-aikaan mun iskä ja äiskäkin on laskenut, niin se voi olla, että te olette päät kolisten vetänyt siellä jossain rukarinteitä. Mutta mitä materiaalia nämä nykyisin siis sä voit on? olla mun tyttö vai? En. Ei. Ei, Kalle. Ei. Sä oot ollut 10-vuotias silloin. No kyllä siihen aikaan... Sano nyt, mitä materiaalia nämä nykyisin on? Huloimaan Torniossa. Mätsäni, tiedät sä, mitä materiaalia nykyisin on sukset? Puuta. Puuydin on. Näissä kunnon suksissa, tämmöisissä niin kuin... Siis puuta? Kunnon kapuloissa. Näissä on kaikissa puuydin. Puuta ei ole pystytty korvaamaan. Se on niin ylivoimainen. Niissä sämpylöissä, mikä varmaan sullakin on ne sukset, niin se on jotain uretaanin paskaa. Mitä on sämpylät? No siis se oli vaan tämmönen niinku... Viittaus. Niin. Joo. Että jos sulla on ruisleipä, niin sit sulla on sämpylä. Aivan. Ja sä vedät niinku jälkiuunileivällä ja mä vedän sämpylöillä. Kato, mä ymmärrän näitä ruokavertauksia, niitä mä ymmärrän. Mä en ymmärrä, kun sä puhut mulle alppihiihtoa. Niin, puuydin on edelleenkin näissä. Joo, ja sitten siinä pinnalla on jotain. No täällä on, tässä on esimerkiksi maailmankapisuksi, niin siellä on titaania ja perkele, siellä on kaikennäköisiä jäykistelevyjä. Garbonia, fiberglassia.
Karboni on toi hiilikuitu, joo. Ihana, kun susta tuli noin international. No kun me puhutaan aina. Carboni. Miten mä olisin sanonut sullekin muuten tällainen? Mä oon... Do you want to go to my mink bar? Yes, let's go to mink bar, but what is minky by the way in English? Mä oon joskus sen kattonut, mä en muista. Mä sanoin, että se on mink. Mä luulen, että se on mink. Hei, samalla kun menette, niin menkää vaan. Mutta kysymys, jäi nuo sauvat. Että onks ne muuttunut kans samalla, että puusta lasikuiduksi tai karboniksi? Joo, ne oli puusauvoja aikaisemmin ja nykyään hiilikuitu. Siellä on vielä edelleenkin tommosia tai alumiinisauvoja on. Ne halvemmat sauvat on alumiinia, Joo. mutta hiilikuitusauvoja ne on pääasiassa. No ja se hiilikuidun ongelma on se, että tässä on esimerkiksi, tossa on metallisauva, toi noin, kuuntele. Tää on alumiini ja tässä on hiilikuitu. Tää hiilikuidun hyvä puoli on se, että tää on helkatin paljon kevyempi ja sitten tää kestää, kato tällaista. Tähän pystyy vääntämään helkatissa, mutta ongelma on se, että jos siihen tulee pienikin kolhu, jos vedät kanttiin sen, niin Mä en ole vieläkään laskenut sauvoilla. Et ole vieläkään laskenut sauvoilla? Ei. Mikset? No kun se mun hiihdo-opettaja sanoo, että se on hyvä, että mä opettelen ensin ilman sauvoja. Okei. Okay. En tiedä, mihin se perustuu sanossa. Mutta niin, eli me nyt ollaan huomattu, että ainakin siis noi monot on muuttunut paljon, kamat ei niinkään paljon, mutta sitten eikö nyt ihan uutena ole tullut tää kypäräpakko? Tai siis uutena, mutta joo, sä oot puhunut siitä. Eihän ennen aikaa vedetty ei ollut kypäriä ollenkaan. Aina Missä paljalla. kohtaa ne on? Missä kohtaa kypärät tuli yleisty? Sinä se paraskin puhuja. Hän on vetänyt ilman kypärää tuolla pitkin maita ja mantuja. Niin. Sä aloitit tämän, joo. Kypärät alkoi yleistymään 25-30 vuotta sitten. Entä lasit? Laskettelulasit? No lasit on ollut jo paljon aikaisemmin, totta kai. Joo. Ne on ollut paljon aikaisemmin. Mitä Lasithan muuta on uutta on tullut niin kuin lajiin? Mutta siis se kypärähomma on semmoinen homma, että nyt on kyllä hienoa, että jengi on tajunnut sen, että siis niin kuin vanhat jäärätkin äijät. henkiä. Joo, kyllä se on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että vielä näkee Keski-Euroopassa jonkun verran ja miehiä varsinkin. Mutta eikö sä sanoa, että Italiaan tuli? Joo, kypäräpakkoja. Joo. Se on kypäräpakko, et pääse rinteeseen, jos ei Mutta ajattele, että musta tuntuu ihan absurdit edes ajatella, että mä menisin ilman kypärää rinteeseen, saatika No niin, mä olisin mustakin ikinä nykyään. päästäis mun lasta. Kyllä. Mutta tämähän on vähän sama, että jopa minun lapsuudessa ei ollut autoissa välttämättä turvavöitä vielä. Joo, mullakin semmoinen auto edelleen. Niin, että se maailma muuttuu aika yllättävän lyhyessä ajassa. Niin. Koska mäkin on kuitenkin vasta 25. Mutta siis noista suksista täytyy sanoa sen verran, että yllättävän vähän ne on muuttunut. Siis totta kai toi Carving suksi, mikä tuli 99-2000, eli sulla on se leikkaus siellä, voidaan katsoa kohta, kun mennään takaisin tuonne sohvalle, mä voin näyttää. No sä voit kertoa kohta vaikka kuuntelijoille, kun mua kiinnostaa. Tämä tiimalasi. Joo, malli, joo. Niin. Ja sitten sä puhuit, että ne lyheni myös. Ne lyheni, joo, ne lyheni joku 30-40 senttiä suurin piirtein. Joo. Ja se pelasti itse asiassa laskettelun, koska lumilautailuhan oli jyräämässä aika rajusti silloin 2000-luvun alussa, varsinkin Suomessa. Niin se trendas. Mä muistan ton ajan, kun mun broidi snoukkas ja kaikki pihan lapset snoukkas. Ja meidän kylältä tuli Heikki Sorsa. Ei snoukannut ihan huonosti. Me aloiteltiin Pakila Paloheinän sieltä Purkkamäestä. Niin, joo. Saanko mä tähän väliin kertoa vähän päivän jyystöstä? Noniin. Jyystö. Huomaat, että mä otan taas happea, koska nyt lähdetään makumatkalle Italiaan. Tiedätkö, mikä on näissä sauvoissa nykyään helkatin hyvä? No, niissä on integroitu pulloavaaja. Integroitu pulloavaaja. Kato, ei toimi. Joka toimii näin. Kohta lähtee toi lamppu muuten. Ei lähte. Kiitos. No, tämän takia tässä sauvassa on tää terä, jos ette tiennyt. Se on suunniteltu just nimenomaan peronin avaukseen. Nimenomaan peronin avaukseen. Jos pistät nopeasti silmät kiinni ja sanot ensimmäisen juuston, italialaisen juuston, mikä tulee mieleen, niin mikä se olisi? Sano vaan. Ensimmäinen italialainen. Ihan mikä vaan. Se on se kova se, mikä laitetaan tuohon parmigiani. Joo, oikein. Yleensä ihmiset tietää Italiasta siis gorgonzola, Joo. mikä on niin kuin sinihomejuusto. Joo, Berlusconi. Hän taitaa olla nykyään jo aika juustoa. Sitten mozzarella, buffalo mozzarella, parmesaani, pecorino. Mainitsin moliterno tartufo, mikä on niin kuin tryffeli. Mutta yksi semmoinen Italian niin kuin isoimpia vientituotteita, itse asiassa yllättävää sinänsä,
on provolone. Provolone on iso juttu, minkä siis nämä Amerikan italialaiset, ja kun italialaiset mafiajätkät. Joo, kun ne lähti Amerikkaan, niin ne vei provolonen mennessään, koska mozzarella, kun Eikö oli ne jäänyt tuore yhtään juusto. Italiaa enää? Ei, ne vei kaikki. Siis ne olisi halunnut tietysti ottaa mukaansa sinne pitkälle matkalle mozzarellaa, mutta se ei säily. Joten ne kehitti tämmöisen ihan pikkasen niin kuin pidempään kypsytetyn mozzarellan kaltaisen juuston. Aika pehmeä. Mikä sitten säilyy paremmin. Joo. Ja tämä on semmoinen, mitä niin kuin Amerikassa käytetään tosi paljon, vaikka ruoanlaitos. Sitten mä en tiedä, ootko sä ikinä Jenkeissä syönyt semmoisen Philly cheesesteakin? En. Se on Se laitetaan siihen päälle vai? Se on semmoinen sämpylä, missä on semmoista ihanaa hakattua, paistettua lihaa, paprikaa, herkkusieniä ja sitten se niin kuin päälle lyödään sitä juustoa. Ja siitä on nykyisin siis, siitä on tullut vähän semmoinen street food-trendi. Joo. Niin mä oon huomannut, että niitä myydään jopa Suomessakin siellä täällä tuolla. Ja sitten siihen laitetaan provolone. Mutta kun täällä, mä en tiedä mikä juttu, niin joku on keksinyt laittaa jotain cheddaria tai muuta. Ei kuulu, kun aitoon ja alkuperäiseen Philly cheesesteakiin kuuluu nimenomaan provolone. Ja provolone, niin kuin mä sanoin, vähän kuin mozzarella, sulaa hyvin, erittäin maukas, säilyy kauniisti. Ja tää on tämmöinen markettiversio, niin sanotusti. Okay. Eli se oikea pötkö on niinku tämmöinen pitkä, vähän niin kuin paksu makkara. Näin, ja sitten siitä leikataan noita kiekkoja. Okay, joo. Ja silleen mä esimerkiksi omassa myymälässä leikkasin. Musta on aika kiva, kun on nyt tullut näitä. Koska tää sulaa hyvin. Niin pitääkö tuo sulattaa vai? Ei ole pakko, mutta mä näytän sulle kohta, mitä tapahtuu, kun sä sulattaa. Maista nyt ensin. Kato, se oli menossa ensin mun suuhun. Sun kädestä suoraan. Joo. Niin sä maistat sen niinku eron, että ensin maistetaan näin. Ja No sitten... ei huonoa tälleen. Ei. Ja siis tästähän löytyy kans niin eri kypsyyksiä. Joo. Että on pikantteja ja dolcea tosta. Pikante ja dolce. Joo, ne on eri-ikäiset. Siis, pikante ei niinku tarkoita sitä, että se on niinku tulinen. Ei juustoissa, ei. Vaan pikante on nimenomaan... Se on öljy, pikante öljy. Kyllä. Jolla laitetaan pizzaa sitä. Kyllä, mutta pikante juustoissa ja dolce tarkoittaa sen eri ikävaiheita. Et dolce on niinku pehmeä ja vähän makeampi, kun se on nuorempi. Ja sitten pikante on vähän vahvempi, kun se on saanut pidempää kypsyä. Korsosta vilkutellaan. Tämä on ihan samanlaista kuin se olisi ihan tuommoista niinku edami. Tämä on vähän italialainen edam, mutta parempi. No onko se kalliimpi? tänne nyt niinku... Edami. Toit tänne niinku meille edamiin. Toin. Ja vielä tämä pidot kuule Kallemaan paranee, koska mä toin myös alkoholittoman oluen. Anteeksi mitä? Alkoholittoman oluen. Anteeksi mitä? Ihan sen takia, että joskus... Käy heittää roski. Käy heittää. Korsussa meillä, niin käy heittää roski. Et! No tuo takaisin. Maistetaan sitä nyt sitten. Maistetaan sitä nyt, mutta että Korsossa ei tuoda. Saatana! Ja siis tämähän on nyt sinänsä vähän ironista, että joskus kun joku sanoo, että no voihan sitä välillä ottaa yhden alkoholittoman, niin sittenhän sieltä voisi ottaa sen semmoisen halvimman kuratölkin. Mutta tämä on aidosti siis hyvän maku. Joskus tekee mieli vaan kylmää olutta ilman sitä humalaa tai sitä humalan makua. Siis tämähän on niinku... Kuuntele! Ollaan puhuttu sun kanssa se tärkeästä asiasta, että ikinä ei mennä päissään rinteeseen. Niin olisiko kiva, jos on pitkä laskupäivä, niin ottaa kovaan janoon pari tämmöistä. Ja sit vasta, kun laskut on laskettu, niin saat ottaa. Tää on muuten. Mä tiedän, että tää on hyvä. Tää on ihan sairaan hyvä. Koska mä tiedän sen, koska mä joudun kanssa nyt vähän sporttaamaan, niin mäkään en voi juoda alkoholia. Nimenomaan. Nyt. Ja tää on aidosti hyvän makuinen. Sattuneesta syystä niin joudun vähän urheilemaan tässä jo hetken päästä. Siis tää on haluuks mä en huijaa. Älä anna, ei Mätsöni juo saatana alkoholia. Oot se ihan hullu. On. Mut niin mä näytän nyt semmoisen taikatempun, että jos haluaa vaikka himas joskus romantisoida ja ei keksi niinku siihen hätään mitään muuta, niin mä näytän, miten jopa Kalle Palanderista tehdään 2 minuutissa romanttinen. Okei. Okay. Joo, mä käyn tuolla, mä tuun kohta takaisin. Jatkakaa te ihan rauhassa. Hei näytä se kurvin nyt, kun toi Laura menee. Mikä kurvi? Se... Mä ajattelin, että mä teen näin, kato. Pannaan toi takaisin, noin. Vittu, mä en tällaista paskaa, mutta täältä jääkaapista. Älä kuvaat menekaan. Vittu, täällä ei ole kaljaa. Tuolta joo. Kukaan ei huomaa mitään.
Niin mitä mun piti näyttää? Niin se suksikehitysjuttu. Mikä kurvin, käyrin, Joo. karvin? Tässä on nämä mun rossinoolit. Tämä on 198 senttimetriä pitkä. Pujottelusuksi. Näillä mä muotin maailmanmestaruuden 99. Ja tämän jälkeen seuraavana vuonna alkoi tulemaan sitten carving-suksia. Ja tämä carving-homma, kun tää näet, tää on 198 senttimetriä pitkä suksi, jossa ei ole leikkausta juuri ollenkaan. Eli leikkaus on tää, mikä on tää sivu... Mikä se on? Miten se sanotaan niinku? Niin, että se menee suoraan toi suksi. Niin, se on aika suora. Toi suksi on todella suora. Ja silloin teknisesti laskettiin aivan eri lailla. Tuosta toi teippi tuolta pois. Ja tää on nyt sitten niin kuin nykypäivän suksi. Tää on 161 senttinen. Kääntösäde 10,5 metriä. Ja tää leikkaus on tää näin. Kun sä katot sieltä, saat sä siitä kuvaa. Näet sä tän näin. Niin, siinä on vähän niin kuin piimalasiksi. Joo, niin kuin U-kirjainta vähän tulee. Joo, ja kun sä jatkat tätä viivaa, niin toi leikkaussäde, minkä mä näytin äsken sulle 10,5 metriä, niin kun sä jatkat tätä viivaa piirtää, niin tämähän kääntyy tälleen näin. Ja sitten kun se tulee siihen kohtaan, eli se on se säde, niin se on 10,5 metriä. Mutta sehän ei tarkoita vielä sitä, että se kääntyisi vain ja ainoastaan siinä 10,5 metrissä, vaan kun sä taivutat tätä suksia, kun se on tuolla jalan alla, tässä nyt ei ole sidettä, kun se on tuolla jalan alla, kun sä lyöt 90 kiloa, tää on muuten hyvä suksi, mäkin lasken silloin tällä turrelaskuja. Kun sä taivutat sen näin, niin tää voi kääntyä niin kuin puolet lyhyemmässä matkassa, eli 5 metrissä. Leikkaavasti. Totta kai suksihan kääntyy, jos sä laitat sladiin sen. Noin. Mutta jos se tätä suksee, tätä sun kilpasukseen, niin se ei taivu ollenkaan. No mä viittin ottaa sitä tuolta, kun se on helvetin paljon jäykempi. Tää vanha ajan liiton suksi, niin se ei ole kuin, tää on tällainen, no tää nyt ei ole maailmankapin suksi, tää on turrasuksi, niin tää on huomattavasti paljon löysempi. Jos tosta ottaisi ton, niin tää miesten maailmankapin 165 senttinen pujottelusuksi, niin se on huomattavasti paljon jäykempi. Mutta toi on ihan kiveä. Tota kutsutaan niin kuin kakkosneloseksi oikeasti. Se ei taivu juuri ollenkaan. Se on ihan, mutta se oli erityyppistä laskemista silloin. Ei puhuttu leikkaavasta käännöksestä, vaan se oli semmoista tällaista työntelyä. Aina levisi käännöksen jälkeen, kun nykyään se vedetään puhtaasti. Ampu tulee. Kato. Terve. Oho. Eikö se ole ihana? Otitko sä sämpylänkin mukaan? No, mä ajattelin, että se on kiva törkkiä sun. Onpa hienon näköinen. Eikö se ole seksikäs? Mikä? Sä tiedät, Juusto on seksikäs. Sulatettu juusto on mun heikko kohta. Mä en ollut kato varma, onko meillä mitään kekseitä. Ai, sulla lisääntyi toi. Niin kato, nyt hänet on sulatettu. Mitä? Ei, vodkaa sinne. Niin katsokaa. Tuus sieltä ihan tänne. Tuus. Mikä tää oli? Provolone. Provolone. Ja mun pitää sanoa, että tää on musta Saanko täällä tippaa tälle? Saa. Ylivoimaisesti yksi parhaimpia juustoja hampurilaisten väliin. Mikä? Hampurilaisten väliin? Hamppareihin. Just kun tää sulaa näin Ai hyvin. jaa. Ja nyt kun sä maistat... Sulaatko se myös grillissä? Totta kai sulaa, missä vaan. Ja sitten vaan suuhun. Kato kuin seksikästä. Mitä sä saat seksiä tästä aikaa? Tai no joo, kyllä. Aika hyvä. Tää on paljon parempi kuin kylmänä. Niinpä. Mutta tää oli ihan makea tää leipä. No leipää nyt ei ollut valikoitu tähän. Mä yritin etsiä jotain patonkia, mutta ei ollut nyt patonkia. Mihin se meidän patonki on hävinnyt täältä? Sä oot syönyt sen. Mä On söin muuten sen. hyvä. Eikö se oo? Ja tää on niinku, tohon vois rouhasta, tiedätkö, söpösti vähän suolaa, pippuria. Joo. Erittäin Timjamia. hyvä. Jotain, tiedätkö, niin sitten... Timjamia. Timjamia. Tiedät semmonen... Tiedän, mitä laitetaan lampaaseen esimerkiksi. No, Eikö se on rosmariini? No, timjamiakin voi. Mut voi laittaa molempia. Ne sopii juustoon tosi hyvin, timjami. Ai jaa, mä käytän vain ja ainoastaan mustapippuria. Voit ihan vähän laittaa valkochibuliikin. No sen mä ymmärrän kyllä. Joo, mutta et huomaatko, että tälleen niinku aika nopea romanttinen iltasnäkki yhdelle, koska sullehan tää on just sopiva annos, mutta eikö se aika kiva? Mä käytän aina siis hamppareihin, sit mä laitan usein makaronilaatikon päälle. Kuiskasin, kun italialaiset, tiedätkö, tukehtuis, kun ne kuulisi, että laitetaan
Ensinnäkin makaronilaatikko, nehän ei ymmärrä mikä se on. Le casserole, le macaroni. Oui. Nehän ei voi sietää tai ymmärtää mikä se konsepti on. Okei. Ja sitten että laitetaan jotain hienoa juustoa sinne, mutta kokeilkaa. Sairaan hyvä idea. Mutta eikö se ole kiva? Onko tuo kallista tuo provolone? Ei, tämähän on siis, tämä on niin kuin te sanoitte, että vähän semmoinen italialainen edam-arkijuusto, että on tosi edullista. Okei, tarkoittaa sitä- mitä? Paljon tuo köntsä maksoi? Ton ruukun kanssa. Mitäköhän mä Minkä uskallan? ruukun kanssa? Tämä Tuliko se ruukku tuli tullut messissä. Ai, tää tuli tämän ruukun kanssa? Joo. Mistä sä ostit tän? Jostain City Market? Prismasta. Prismasta? Ei maksanut oikeasti paljon omittaa tämmöinen paketti. Okei. Tää on aika hyvä. Haluatko maistaa vai meneekö sormet? Tää on vähän sotkusta hommaa kyllä. Se on sotkusta, mutta ei kuumaa. Ja sitten, Korsolaisen jos on nyt talvella tai miksei keväälläkin, kun retkeilee tai käy skimpaa ja on nuotiopaikka, Joo, niin ton nakkaat siihen ja okei. eikö se ole aika kiva matkaeväs? Ah. Ja siis toi, kun tuli tuossa ruukussa, Aika hyvä. niin siinä oli siis vakuumimuovi päällä, niin otat vaan pahvin pois, nakkaat ton reppuun ja retkeilee. Tykkään. No, ihan hauska. Tykkään. Tosi monipuolinen, hyvä juusto. Tää on paljon parempaa lämmitettynä. Eikö se ole? Se muuttuu ihan Joo, täysin. nyt tää ei ole enää edam. Edamista ei tule tämmöistä, jos Ei laittaa tukkaan. mikroon. Ei. Joo. Joo. Ehdottomasti jatkoon ja suosittelen kaikkia kokeilemaan. Tää on Sekä hyvä. Mutta tää provolone- peroni ei kyllä niinku... Ai, musta se on niin ihana. Se jotenkin raikastaa olon. Onko täällä tapahtunut nyt jotain jäynää? Ei oo, ei. Kun mä lisäsin sun peronia ja laitoin itselleni toista peronia. No hyvä. Tää on vähän eri värinen, kato tää muu. No kappas. Niin, tuossa on niinku, katsokaa. Siinä on alppihiihtäjän ja maastohiihtäjän virtsanäytteet vierekkäin. Sulla on kirkas. No eikö se saatana se dopingi tällaisena näe? Meinaatko, että Minä doping-testejä tiedän. kattoo tälleen? Jaha, mitäs siellä on Vuokati Alppimajassa? Joo, tässä. Joo, puhdas urheilija ja se on vähän tommonen, se on tommonen vähän harmahtava perkele. Mä en tiedä, mun, Kilpailukielto on 2 vuotta. mun serkku Se on siis... selvä. Tolleen ne veti Lahden M, missä silloin silleen mä mietin. On kyllä norjalaiset testaajat ollut. Ei kyllä. Joo, kurvaa. Myyrylä, Isometsä, kaikki ei, se on liian harmaatahan tää on, joo. Ei muuta kuin kilpailukieltoa. Mitä oli pois? Joo. Immonen ynnä muut. Käysähän kotimatkalla ajaa Tikkurilla Shellin kautta. Oli kyllä surullisen kuuluisa tarina. Mennään No jatkaa. sun pitää puhua, mulla on suu täynnä ihanaa juustoa. Puhutaan edelleen tästä, Me käytiin jo kaikki läpi Mätsynin kanssa, kun se oli pois. 2 minuutissa käytiin. Tää eli mun ei tarvii puuttua siihen, koska Ei, mulla on se vielä ovulaatio. parempi. Ovulaatio on käsitelty. Ovulaatio on käsitelty. Suksiovulaatio. Koska? Suksiovulaatio käytiin läpi. Hyvä. Mutta se pitää vielä sanoa tuosta lasketteluevoluutiosta, että se on yllättävän vähän, niin kuin nähtiin nuo monot, esimerkiksi monojen erot, niin tämä on kehittynyt aika vähän. Et näitäkin monoja, niin tänne on yritetty Marcel Hirscher, semmoinen itävaltalainen laskija, kun oli atomikilla laski aikana, niin kokeili hiilikuituvartta, Joo. tätä näin. Kun ongelma tässä muovissa on se, että kun tulee 15 astetta pakkasta, niin tämä menee aivan todella jäykäksi. Ja kun tämähän on joustavaa, tämä muovi, se on tällaista näin. Joo. Ja tämä Ja pitäisi sit kun on joustaa, kun kylmä, on niin- plus 5, niin tämä on ihan löysä tämä mono. Joo. Ja sitten kun on kylmä, niin tämä on ihan kiveä. Mä en ole Niin. muuten totakaan tajunnut, että sehän vaikuttaa. Totta kai vaikuttaa. Niin sitä on yritetty sitten niin kuin parantaa, että se muovi ei reagoi siihen Niin vahvasti. lämpötilaan. Ja ei ole pystytty sitäkään. Mietin nykypäivänä, ei ole pystytty korvaamaan ihan perusmuovia. Ihan sama kuin just puuytimestä tänne suksen sisälle. Tiedätkö, mitkä oli Niin. ekat hissit? Hiihtohissit. Mikä oli se muoto? Siis tampattiin ylös. Ei, mutta sitten kun tuli hissit. No Niin mikä oli, onko se, mistä pidettiin narusta Niin, kiinni? se on naru. Se on ollut pelkkä Joku köysi. on veivannut. Joo, se on ylhäällä ollut monta. Ja sitten tuli, En mä tiedä millä sitä milloin veivat. mattohissit on tullut? Ei, mattohista on nuori, uusi juttu. Ne on ihan niin 20 vuotta sitten veikkaisin No ensimmäiset mattohiset. äkkiseltään, jos sun pitää nyt hihasta heittää, niin mikä olisi semmoinen seuraava niin kuin selkeä muutos tulevaisuudessa tai kehitysaste? Luuletko Siis tiedät? hisseissä vai?
Ei, kun kaikessa? laskettelus, että kun ollaan käyty läpi monoi, ei oikein tiedä. kypärät, Siis kyllä mä uskon, että välineet. tuohon suksen, niin kun, nyt mä puhun niin kisasuksesta, niin joku puun korvaava tuote pitäisi löytää siihen. Ne on yrittänyt siihen erilaisia materiaaleja, mutta se ei toimi. Korvata? Eikö sä sanoa, että se on ylivoimainen? Niin, siis se antaa voimaa. Sehän on elävä, siis sehän bouncea sieltä, kun sieltä tulee vauhti tulee sieltä suksesta, kun se taipuu se suksi. Niin sitten kun se suoristuu, niin se antaa voimaa sieltä aina ulos. Niin puuta ei ole pystynyt korvaamaan. Kun sä väännät tätä taitat, mä äsken tuossa, kun sä olit pois lämmittänyt juustoa. Joo. Kun sä taivutat tätä näin, kun se tuolla 90 kiloa mullakin painoa vähän yli. Joo. Niin sitten kun se suoristuu, niin tähän bouncea täältä näin. Joo. Ja onko se hyvä vai huono asia? Se on hyvä asia. Joo. Sieltä tulee voimaa. Niin tätä ei ole pysty korvaamaan tätä puuydintä täällä. Se Mutta on onko semmoista siinä liimapuuta. puuydimessä nyt joku ongelma, miksi se pitäisi korvata? Ei Onko se ole. jotenkin Ei ole. uhanalainen? Ei, no se on just se ongelma. Niin. Kato, kun ne käytetään jotain Tiettyä. pyökkiä. Joo. Pyökki, onko se pyökki vai? Pyökki mun mielestä se on. Ja sitten kun sä katsot tätä vibraa tuolla, Hui, älä tunnin lähelle. niin tämähän on, mitä nopeammin se hidastuu. Tee uudestaan. Mitä nopeammin se hidastuu. Tee uudestaan. Keusta. Kerta vielä. Mulla on ratkaisuehdotus, Kalle. No ei varmasti ole. On. Tiedätkö, mikä on? Jos juustominkki keksii tälle härvelille ratkaisun, niin minä sanon, että sä saat puolet tästä suksesta. Ole hyvä. Tiedätkö, mikä ihmisillä on yleinen haaste? Ne ei osaa käyttää just niitä kovia juustojen kuoria. Ja kun juustokiekothan on tosi isoja ja laakeita, ja niitä tulee jotain ziljoona, miljoona kiloa vuodessa, niin eikö ne voisi jatkojalostaa noihin? Koska toi, kun sä esittelet, se taipuu, mutta sitten se pitää noin. Niin sehän se juuston kuori. Eiks kävis? Ootko kokeillut? Et voi tietää ennen kuin kokeilet. Ja sitten kun sieltä tihkuu sitä rasvaa kuitenkin läpi, niin ei tarvitsisi enää voidella sukseen. Juustosukset tässä. Ja sitten jos kävisi, tiedätkö, tosi ikävästi, että jäisi jonnekin ihmisten ulottumattomia, sulla olisi niinku henki uhattu, niin sitä voisit syödä sen suksen. Siis mä oon puhunut täällä korsulaista ovulaatiosta. Niin sä yrität suksen olla vakavissasi. evoluutiosta. Mä oon puhunut täällä asiaa koko Joo. ajan. Tämmöistä niin sit sä tuut tänne jollain saatanan juustoläpällä, että juustoa pitäisi käyttää johonkin suksiin. Kyllä. Ja Madsenilla loppu taas akku perkele GoProsta. Mut hei, mä löysin nyt oman suosikkini sieltä sun iskän ja äiskän kansioista. Noniin. Mä oon saanut niitä tuntitolkulla selaa ja nyt löytyi vihdoin asia. Siellä on siis kilometritolkulla on kansioita, missä on tupaten täynnä lehtileikkeitä. Kalle voitti siellä, Kalle sanoi sitä, Kalle sanoi tätä. Kalle on eteenpäin, Kalle on taaksepäin, Kalle istuu, Kalle makaa. Anteeksi. Mut nyt löytyi mun lehti. Skimbaja numero 2 vuodelta 2000 maksanut 39 markkaa. Kirskurointia. Täällä on tämmönen oikein siis kattava afterski-reportaasi vuodelta 2000. Okei. Ja se, mikä musta tässä on ihanaa, tää paranee. Tässä on muuten evoluutio. Tätä lehteähän ei ole enää Olemassa. Eikö? Skimbaja, se on nykyään Edge. Mutta se on niinku sama periaatteessa. Joo, se on vähän niin kuin sama, joo. Joo. Skimbaja ei ole kyllä enää olemassa. Pitäisiköhän laittaa pystyyn? Kuuntele. Tuo varmaan tuo lehtimyynti kannattaa nykyään. En tiedä, mutta mä voisin lähteä tämmöiseksi afterski-reporteriksi. Täällä on käynyt yössä, no niin, kukas muukaan kuin Harri Lindfors. Ai jumalauta. Kuinka sattuikaan? Harri oli Skimbaja, kato päätoimittaja silloin. Niin. Mutta kuuntele, monon pohjat kopsuvat, oluttuopit vaihtavat omistajaa ja päivän hiihtotapahtumat saavat mahtipontiset mittasuhteet, kun rinnekansa kokoontuu viettämään afterskiitä. Tenttasimme muutamilta kokeneilta alan harrastajilta, mistä jälkihiihdossa oikein on kyse. Jälkihiihdossa, aika hyvä muuten. Ja miten pääsee parhaaseen vireeseen. Okei. Täällä on tosi hiihtäjä jaksaa afterskiin, syö ja sitten putoo siihen. En ymmärrä sanaakaan. Mut siis, siellä on ollut joku ajatus tuohon varmasti. tää on sinänsä hassu, että yleensähän näissä lukee aina, että ketä esiintyy kuvissa. Niin vuonna 2000, kattokaa tota tyyliä. Kuka muistaa naisilla noi ihanat raidotukset hiuksissa? Näytä.
miesten hiukset, kaulakoru oli tommonen salibändin pelaajakoru. Tässähän ei nyt siis lue, ketä he on, mutta jos tunnistatte itsenne 26 vuoden takaa, niin laittakaa viestiä, että miten toi ilta päättyi. Yleensä kato aina lukee kuvatekstissä, että ketä siinä on, niin tässä ei lue. Mutta tämä paranee. Mökkiin ja sauna päälle. Tuon Kyllä. mäkin tiedän. Aina afterskissa sammutaan välillä. Mä en tiedä, mihin toi kuva liittyy, miten se liittyy afterskiihin, mutta... Se on tanssilattialla. Niin, se on vetänyt monot jalassa. Noin Poikittain. lumilautakengät. Kuuntele. Joo, hei. Joskus poikamiesaikana on menty ensin Hinterhaag-Almiin. Jumalauta, Mikä se mä on? vien sut sinne. Mikä se 2000-3000 ihmistä. Onko se Saalpahissa muistaakseni? Siis mikä vai maa? Sant-Antoni, Sitävallassa. Joo. Hinterhaag. Joo. Muista se on Saalpahissa se isoin Joo. paikka. Mä oon käynyt siellä. Mikä siinä oli poikamiehenä? Joskus poikamiesaikoina on menty ensin Hinterhaag-Almiin, sitten Poweriin ja sieltä löytynyt daami. Sitten on käyty kirkonkellarissa ja sitten on käyty suihkussa. Aamulla on hymyilty kauniisti ja jatkettu elämää. Mitä helvettiä? Joo, mä haluan viedä tämän kotiin. Mä luen tämän koko jutun. Niin sähän oot afterski-spesialisti. Afterskiissa ei auta olla mustasukkainen, sillä siellä saattaa joku aivan tuntematon hypätä syliin. Onko tämä lupaus? Koska minä haluan nyt lähteä ihan kunnon rundille. Sitten, ei tarvitse lähteä rundille, tuutte Korsoon. Siellä käy just noin. Joku tuntematon saattaa hypätä syliin. Aivan. Ja sitten nyt, Kalle, mä otin mission. Aivan. Kylmä viileä toteen. Aivan. Hei, mä otan nyt elämälleni mission. Täällä on keskiaukeaman juttu. Afterski-opas Suomen hiihtokeskusten afterski-paikoista. Ja ne on rankattu sen mukaan menopaikka ja puhelinnumero. Tuikku. Minkä tyylinen paikka, minkälaista porukkaa, mitä päällä, minkälaista musiikkia, tanssia, kevään kuumi esiintyjä. Suosituin nimenomaan, tämä on 25 vuotta vanha, niin me päivitetään tämä. Joo, tää on hyvä idea. Nyt lähdetään rundille. Afterski-rundi. Opas. Onko sulla mitään Mätsäni nyt seuraavan parin viikon aikana? Mennään, että 2 viikkoa riittää. No kyllä. No joo. Oikein häpäkkä. Mut Ei siis- se itse asiassa riitä perkele. Katoppa, täällä oli musta aika, sä osaat sanoa, onko nämä olemassa nämä paikat. Mä tiedän kyllä kaikki. Umpitunneli umppari, onko olemassa? Ei ole enää ylläksellä. Umpparihan Se on siis Torniossa oli. umpisuoli. Niin, siis umppari oli Torniossa, tai siis umpitunneli on Torniossa edelleenkin. Joo, sitten oota. Täällä oli joku toinenkin ihan. Siis tää oli aivan, mä aion kehystää tämän mun seinälle. onko tuolla paikassa toi... Levillä. Hulluporo, olen käynyt. On. Inkkari, onko sitä vielä? Vinkkari. Inkkari, villi-intiaani Ei, kun se on se vinkkari. nykyisin. Niin. Vinkkari on villi-intiaani. Se on vinkkari. Eikä oo. Joo, sehän puretaan muuten nyt. Se lähtee menee siitä. Mutta siis vinkkari on se, missä on monotanssi. Niin se on Onko just se toi oikeasti nimi? villi-intiaani. Mä en ole ikinä tiennyt tätä. Joo. Mä tiedän vaan sen vitsi, että siellä vinkkarit on rutussa. Pottubaari Rukalla. Onko Ei semmoinen? oo. Ei ole enää. Ootko käynyt? Kyllä olettaisin, että on käynyt. Tämä on musta paras. Kaikkialla kun on kysytty, että mikä on ollut suosituin juoma, niin noin 4 kertaa 10, niin 3 olut. Tommonen me tehdään jossain vaiheessa. Tuohon mä lähden. Hei, katsojakysymys liittyy itse asiassa tuohon afterskiin. No. Valmiina? Joo. Nimimerkki Afterski-tarina. Mikä on sellainen afterski-hetki, jota te muistelette vielä 20 vuoden päästäkin? No siis munhan on niinku, kaikkihan aina ajattelee, että Kalle bilettää ja Kalle vetää sitä ja Kalle tekee tätä. Että kaikki aina kysyy multa toimittajat, että missä on paras afterski. En minä tiedä. Eihän mä oon käynyt, kun mähän en ole mikään afterski-spesialisti. Että mä oon käynyt ehkä... No sitä varten mä coachaan sua tässä. Joo, mä oon käynyt ehkä 15 kertaa afterskiissa. Joo. No joo, oon mä nyt varmaan enemmän nyt ottanut vähän kiinni sitä hävittyä aikaa, mikä oli silloin aktiiviurheilijana. Niin, Silloinhan mut ei tullut sehän käytyä koskaan. Niin. Ei ikinä Mutta tullut viime käytyä. vuosina onko jäänyt mitään hauskaa mieleen? No aina siellä tapahtuu kaiken näköistä. Siis mä oon joutunut kantaa reppuselässä kaverin alas esimerkiksi, kun ollaan oltu rinneravintolassa afterskiissa ja se ei ole pystynyt itse laskemaan.
niin sitten toinen ottaa sen sukset ja sitten mä oon ottanut sen reppuselkään tänne näin ja Joo. laski. Se on muuten helvetin vaarallista hommaa oikeasti, Joo. kun sulla on 80-kiloinen jätkä tuossa Joo. selässä ja sitten sä lasket alas siitä. Ja Siis sulla oli sukset jalassa. sukset jalassa, pakkohan se oli saada alas, että se olisi joutunut kävelemään, mutta kun se oli niin päissään, että ei pystynyt. Et sit voinut pyöräyttää sitä Ai, vaikka että- sieltä alas. No, Tai laittaa henkehän silloin siinäkin mennyt. No mut sulla olisi voinut mennä henki, kun se oli sun No selässä. ei, Okei, joo. mä en mä sitä olkapäälle kuitenkaan. Mutta toi ei ottanut. nyt liittynyt varsinaisesti afterskiihin. Se oli afterskin jälkeen. Niin. Se oli Afterskista afterski. Afterskista lähdettiin alas. Joo. Pakkohan me oli päästä pois sieltä. Siis Sehän mä muistan. Kitzbühelissä on semmoinen, kun mennään Kirchbergin puolelle, lasketaan sieltä, niin siellä on semmoinen, sillä on joku nimikin, se on joku satana olutränni tai joku vastaava. Joo. Ja siellä on jätkillä semmoisia vetoja ollut, että kun ne lähtee sieltä topista, niin oliko siinä nyt 12 rinneravintolaa siinä matkan varrella. Että jokaisessa tuoppi ja snapsi. Mikä? Tuoppi ja snapsi. Tuoppi ja snapsi. Se on tärkeä. Niin. Tuoppi ja snapsi. Joo. Niin mieti, kun sä vedät 12 niitä. Joo. Missä kunnossa sä oot siellä kylässä alhaalla. Mä voin kertoa nopean loppuun semmoisen lyhyen, mistä varmasti tulee joskus vielä jälkikäteen sanomista. Tästä on aika kauan aikaa. Oltiin viettämässä vappua levillä ystäväporukan kanssa. Siellä on aina se vappumarssi, mihin pukeudutaan. Ja jengi siis panostaa. Ne on tosi hienoja ne puvut, kun ne panostaa. Ja meillä oli siinä vuonna teemana oli Suomi-turistit keihäsmatkalla. Ja otettiin sitten ehkä omasta mielestä tämmöisiä hauskoja hahmoja, mihin pukeuduttiin. Mä olin, mikäs mun nimi oli? Mä olin joku Katri Ylihöveli, eli kavereitten kesken YH. Ja mä ostin pilailukaupasta semmoisen, Järjettömät. ei kun feikki raskausmahan. Nyt mut varmaan canceloitaisi tänä päivänä. Ja sitten tietysti mä pämppäsin siellä sen mahan kanssa sinne. Ei saatana, eihän mä tajunnut. Jengi Ei. luuli, että mä olin oikeasti Eikä. raskaana ja aivan aika silleen raipati rai. Ja jopa sillä seurauksella. Toi on mauton. Että joku tuli sanoa, että etkä sä tosissaan tällä Ei, ryyppää. kun sillä seurauksella, että kun siellä Synnytitkö sä vinkkarissa mentiin sinne baarivessaan jonoon, niin muut naiset päästivät jonon ohi. Raskana oleva. Joo, ja sitten pahin oli Ei se, että jumalan. siellä esiintyi toi Roope Salminen ja koirat. Niin sitten mulla oli semmoinen lappu, mihin mä laitoin tälleen, Roope, oletko kenties lapseni isä? Ja sitten Roope näki sen sieltä lavalta, sitten meni aivan sanat sekaisin. Ei pystynyt jatkaa sitä biisiä. Kyllä mä silloin mietin, että menikö tää vitsi vähän yli. Porvoo Ski. Idyllinen laskettelukeskus Porvoossa. Tule ja tutustu. Kaikki Suomen rinteet, alamäkiuutiset ja vinkit yhdessä paikassa. Laskettele osoitteeseen ski.fi.